Mulla on ollut tässä nyt väli kuukauden sellainen pieni motivaation puute tehdä näitä videoita. Tässä on käynyt niin sanotusti evoluutiot, eli jossain asiassa ollaan vähän menty eteenpäin. Mutta tarkemmin sanottuna sama tekemishalu näihinkin vielä on, mutta johonkin muuhun on paljon isompi. Mä oon nyt vähän yli kuukauden kirjoitellut laulun sanoja, riimejä, ihan sikasiistiä, semmoista sanakarkkia oikein. Mutta mä en olisi ikinä uskonut, että mä meen tällaiseen pisteeseen, että iso kiitos siitä TikTokille ja teille, että teidän ansiosta mä oon tässä pisteessä. Mutta iso ongelma tässä kuitenkin on se, että mä en ole koskaan ollut musikaalinen ja tarviihan jonkun nämä mun kirjoituksetkin esittää, joten mä oon joutunut alkaa opettelemaan rytmitajua, biitin sydäntä eli tahtia ja semmoista. En tiedä kuulostaako jokaisen räppääjän laulajan mielestä oma ääni paskalta, mutta mun korvaan oma ääni ainakin siltä kuulostaa. Toki oman äänen hallinta ja käyttö on vasta opetteluvaiheessa. Ja hieman hävettää alkaa julkaisee näitä mun videoita, mutta ei tästä kuin matka ylöspäin. Ja mä kuitenkin teen vain TikTok-videoita. Mä nimeäisin ennemmin nämä ehkä esitystavan musikaaliseksi runoudeksi kuin laulamiseksi tai räppäämiseksi. Mä koen, että mulla aukesi nyt täysin uusi maailma, miten voin ilmaista itseäni ja tällä tavalla saan tarinoihin paljon enemmän aitoa tunnetta ja sanoja vaativaa energiaa siirtymään kuulijaan. Uskon, että mulla on paljon annettavaa, jos mä nyt vaan tuun oppiin tämän taidon niin, että niitä on ihmisten kiva kuunnella ja ei tule ihan pelkkiä haukkuja, vaan sitä kuinka paska sä oot. Mutta kyllä mä taidan siltikin niitä tehdä, koska siitä pitää aina tehdä, mistä itse tykkää. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin tässä kun matka ylöspäin, tässä on vähän yli kuukausi vasta tähän tutustuttu, että katsotaan mitä tästä tulee. Mä oon tässä nyt jo 5 biisiä tehnyt vähän yli kuukauden aikana. Et niitä on yllättävän helposti syntynyt. Vaikein tuossa on ollut opetella siis se vetää ne tahtiin. Et katsotaan mitä tässä saadaan aikaiseksi.